Niin. Tein pientä testiania. Okei. Eli. Kaikki tämä. Kaikki on hard modea. Joo. Näkään miten tässä käy. Mä oon muokannut minispaideita. Niin ne on vaikeampia. Tai niistä ne on tappavampia, mutta ne iikkuu hitaammin. Joten katso miten menee. Mä tuun kuitenkin niin vaan mä oon vaikeita. Mun piti toi liikettä muokata. Mä unohdin. Joten katso miten menee. Eka yritys. En oo aikaisemmin kokeillut. Ai niin, muitais ehkä valmistautua tähän. Ai joo, tännekin liikkui vitsit. Oi vitsi, mä en pystynyt pitää opea kiinni. Okei, tää on huomattavasti vaikeampi. Oi vitsit. Okei. Mä laitan tähän taustaan musiikin, koska tää on hirveen tyysää kuunneltavaa. Noniin. Nyt kuuluu musiikkia. Mä upean, mä en tehnyt yhtään mitään muuta. Mä vain ja ainoastaan laitoin musiikin tänne. Koska mä en... Tää on hirveen masentavaa, jos ei kuulu musiikkia. Mä luulen, että tää ei mahdollinen. Koska mulla on vaikeuksia muutenkin tän kaa. Niin... Nyt tää on ihan mahdoton. Kattoo. Mä otan hyvin aikaa yrittää. Tää on hyvin hiljaista, mutta hei, nyt on sellaista musiikkia, otan ite. Ai mun piti se yksi asia tehdä, no... Se on toi, että shiftiä saa ton... Toi täytyy muuten sulkea. Tehdään yksi ja vetää. Oi vitsit! Goddammit. Okei. Ennätys on vaan yksi EM. Mä oon ton aukassa. Ilmestyykö toi tohon just äsken? Onko se animaatio pukaantunut? Jes, mä pystyn tätä peittämään. Se liikkuu nopee. Aivan hämähäkki. No, mitä mä jo menin tekemään? Oh, no. Okei, teoriassa... Okei, se on hyvin vaikea, mutta... Tää ei mitenkään tule nopeammaksi. Kukaan. Paitsi yksi ikkuu nopeammin keijäissä, mutta siis... Muuten tähän on teoriassa aika easy. Zombie.
Okei, nyt on jäikävä jopa pitää tätä kameraa ja vahti tuo yhtä. Kuutta ja himmitiisesti mä vietaan. Pystyn ton suikeen. Vitsit. Ei! God, vitsit, dang it. 2 AM, 3 AM. Okei, on se ehkä mahdollista. On se ehkä mahdollista. On se ehkä. Jos mä menen vaan heti keijaiin, noin vähän sähköä. Tuun nyt ylös. Suljen oven. Ja toi tästä. Sitä on vielä jämäkkä aivan. Sitten toi yksi tulee. Vitsit! Muu toppuvieta. Jep. Se oli hyvä yritys. Hei, 3 AM. No. Mä luulen, että mun täytyy tää leikata kyllä, jos tästä tulee niin pitkä. Ovi vitsit kiinni. Noin. On aukas. Vitsit, meikin tapatin itteni. Missä se on? Tulee pois. Tai yrittää tulla pois. On pakko laittaa ovi kiinni, oi vitsit. Enkä tähän missä on tuossa, ei. Noin. Sit. Meikö Jan voit... se oli siinä. Oh my god. Pienesti säpsähdin. Missä se yksi jätkä on? Okei, se lähtee pois. Mä melkein enemmän sähköä. Oho! Se kamera jäi päälle. No. Vitsit. Hemmetti. Oh my god, mä koen hämähäkeä. Pikku hämähäkeä, aattee. No OP, no niin, pitää heti neffata. Aattee, jos joku... Mikä mä puhun? Kuka ikinä siellä katsokkaan tätä? No onnittelut ekana, että sä oot päässyt katot näin pitkään, että sä oot jaksanut tätä. Mut myös se, että voi vitsi, olisi kiva, jos joku tubettaja, semmonen, mikä on ehkä se 1000 tilaaja tai enemmän. En tiedä, pelaisi tätä peliä. Se olisi ihan hienoa. Okei. Vitsi, se on siellä. Toi pitää avata. Nytte? Ei, miksi se kieltää? Noin, jos mä otan oven nyt kiinni. Jee.
5 EM, oh my god. Voinko voittaa tän? Okei, se on pakko heittää pois sieltä. Ei! Ei! Sit! Se oli lähejä. Toi oli lähi mitä tähtkään oju. Eikö se on mahdollinen? Se on ihan varmasti mahdollinen. Mä oisin oikeastaan voinut saveytyä, jos mä en ois jähty sen keijai. Okei. Näkee tästä aina kun tää on huonosti tehty tää mappi, niin näkee et missä menee. Mutta vois koijata, mitä mä tuun ehkä tekemään ehkä. Niin hyvin kuin mä pystyn. Ei se voi ottaa sen auki. Miten sä oot vielä siinä? Oh my god, mun täytyy muokata sun AIta. Mut ne tappaa nopeammin. Mitään muuta, paitsi totta kai moodit tekee niitä vaikeammin. Mitään heipotustampaa. Heipotusta en oo tehnyt. Mutta kun se, että mäkin tykkäsin siitä hitaammin. Ne on tappavempia, niin ne on niitä oikeastaan buffattu aika paljon. Oh my god. Mä luulen, että se on mennyt jo. Tää on oikeesti mukavan vaikea. Okei, on tää tosi vaikea, mut siis... Ei tää mahdoton oo. Pieni piipyöi. Mä voin vielä vähän kenevää sähköä. Nice. Missä Ankka? No. Speaking of the devil. Paha siinä missä mainitaan. Hämäkki tulee. Tuommoin avata. Ai se menee just sinne, voi vittu. Sit. Ai. Hämäkki. Taisi hyökätä. No se hyökätä jossain kohtaa. Hetkinen, toi game over on aina englanniksi. Oh my god. Pitää koojata. Tän. Ja sitten mä täytyy hoitaa Ankka. Tuo on mahdollinen. Mä tein vaan nyt ison munauksen tossa. Ai vitsit. Mun täytyy se ääni, että sen kuulee kun se kävee. Myös sekin. Se on niin monta asiaa pitää tehdä. Miten voit tietää, onko se lähellä vai ei? Ja kamerat tonne alas. Tai niin se, että pystyt käyttämään kamerat siellä aiheella, koska se ei haittaisi yhtään ketään. Ja se loppujen lopuksi toi niin just se... Niin. Miksi mä laitan oven kiinni? Mitä hemmettiä mä teen? Ai niin hämäkki, vitsit, mä täytyy heti kun mä saan tän tehtyä, niin hoitaa hämäkki. Nytte. Moi. Vitsit. Man. Tää on vaikee.
painoase pitää parantaa. Painoase täytyy parantaa nyt kun on päänyt enemmän tän leivun kanssa. Onko just tänne päin? Vitsit tulee. Ei vitsi, en mä voi mennä. Oh my god. Mikä VCM toi myös? Se on toi, leu on se isoin ongelma kai. Ja ennen ikään kulutus. Sit ei nyt voi kukaan sinne ajassa. Missä menee? Tulee pois, okei. Mä saan täyden enikön. Oi, mun ovi auki! Oh my god, miksi mä tein tän? Miksi mä päivitin tää peli isää? Näistä missään. Nyt. Ei, mitä vitsi se tekee? Miksi sä oot tommonen? Ai. Ai se menee uudelleen sinne. What? Se meni uudelleen. Oh my god. Mä saan täyteen. No. Oh. Totta kai. Mennään mekin. En mä heti nyt. Oh my god. Mä oon kekka nopea. Sankarin. Näin kun se kameran staattinen juttu tuli siihen, että mä tiesin, että se voi lähteä liikkeelle, kun mä olin vaan ihan hidas. Miksi mä teen tota... Think about the views, mitä on tie 1, you know. Miksi mä jätän sen vaikka? Ai vitsit, mä tjoan. I'm tjoing. Missä hämäkkää? Mä sieltä niitä tulee. Vitsit. Se on siinä. Please, Sam! Oh my god, please. Please.
Helvetin ankka, miksi se pitää liikkua niin nopeaa? Miksi mä tein tän pelin? Miksi mä tein sit niin nopeaa? Onks se tää? Tulossa. Vähän sähköä tosta otan. Vitsit! Okei, mitä se silleen, että jos se... No ei mitään. Se on vaskireissio. Ovi kiinni heti. Ei vitsi, en mä voi mennä. Nyt. Yes. Vähän sähköä. Noin. Sitten takas ylös. Ovi kiinni. Takas alas. Kiinni sähköä. Nyt täyteen ja äkkiä pois. Ei. Pikamet. Ei. Ei vitsit. Osuuko se siihen muuten? Oh my god. Mä voin vielä selviytyä. Tää on vaan voitto. Tää on vaan voitto. Kun hämääkin ei tapa mua. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Please. Please. Ei vitsit. Mä onnistuin blokkaamaan sen mun ovea, mutta tuli niin nopea takas. Oh my god. Tuli niin vähän ja 5 AM. Ajateja. Lähin mikä mulla vaan tähän asti mennessä. Ja sitten vitsin virtapiaa koko jutun. Vielä puuta. Teit semmosen hienon movinkin siinä. Pakko mennä alas. Nope. Ai vitsit. No niin. Sieltä mun tuomio tulee. Mä voin tehdä siihen, että jos meidät sähköt, niin se ei olisi ihan niin jangoisa vaan. Koska yksi vaikka niin nopeasti, että jängäs on pahemman puolesta, että ei mitenkään voittaa, jos sähköt menee. Et se on just viime hetki. Matronikit liikkuu. Piti vain se meitä päälle. Vitsit! Mä tiesin, mä oon ihan myöhässä. Mä uskon, että se on edelleenkin mahoinen. Mä uskon, että se on edelleenkin mahoinen. Jos mä koen ton valo-ongelman, niin mä voisin muuttaa sen koko ajan just siellä äänillä. Ja onko se ihan hyvä? Se toimis. Nyt pystymme nikkenemään sähköä hetkeksi. Oh my god. Siinä vitsit. Oh my god. Mun täytyy todella... Tää on... Mä luulen, että tää on ihan muuten helppo, mutta tää tarvii vaan sen
äänen. Jes, voin. Noniin. Noin, taas vieta. Nyt toi vitsit kiinni ja... Sampei. Oh my god. Ei oo virtaa. Vitsi, tuo on nopea toi ankka. Ei tää voi mahdoton. Ei tää voi mahdoton. Ei. Mitä tää olisi mahdoton mukaan? Miten tää voisi olla mahdoton? Mä oon päässyt 5 ja se on todistettu, että tämä on ehkä hyvin todennäköisesti mahdollista. Miksi ei olisi mahdollista? Se on vaan vähän... Ne on vaan aggressiiviset tyypit, joka Tehdä koko ajan... työsi, mutta et tiedä puolessa kahdessa. Ja jotakin muuta. Minä katkes. Ja mun nyt ehtii useammin näitä kohti yhtä saavioittaa. My god! Okei, tossa on joku bugi, että se väijää, että heittää mut sinne kei-aikamehoihin, vaikka mä oon jo mennyt pois sieltä. Se pitää koijata, koska se on vähän äisyttävä. Kato tota. Oi vitsit, toisia. Mä en kenoimaan ja se olisi aihaa. Okei. Mitä mun pitäisi tehdä? Jos mä yhtäkkiä ne on sähköä mahdollisimman usein. Joo, onks muuten käy noin? Ton vois avata. Oh my god! Toinen keito mä koen, niin vitsi, ne on ihan OP nyt. Siis teoriassa kun miettii, ei tää on niin paljon pahempi. Ankaa käyttää enemmän virtaa. Ja leiju ikkuu nopeammin. Ja mulla on vähemmän aikaa kenään virtaa. Muuten äitihämäkki ja pikkuhämäkit tappaa mut niin haivoin, että vähän on ongelma. No se on muuten kiva miettiä, että nää pikkuhämäkit tappaas mut ei edes sekunnissa. Jos mä teken niin yhtään mitään. Itse toi totta kai se menee sinne päin. Jaa. Mä kuolen. Kuka tän pein on suunnitellut? Ai se minä aivan. Missä se on? Vai vitsi mä kuolen. I knew it. Mä haluaisin luovuttaa ja todeta, että se on vähän ehkä liian vaikea.
Pitää vähän asioita muokata, kuten äänijuuttua ja muuta. Tai neuvon äänet. Ja sitten se olisi ehkä nyt parempi. Mut myöskin todella semmoista halua todistaa. Koska mä pääsin vitosyöhön asti. Siis mitä vitos EMiin asti. Voitin sen 10. Niin mä haluan todistaa, että tää on mahdollista. Keneen en mitään halua. Voi jotenkin miettiä sitä sitten vaikka 5 vuoden päästä. No ehkä niin kuukauden päässä. Se tulee Paamis. Siinä Paamis mainitaan. Oh my god, voi pitää laittaa se ovi kiinni. Mä en luovuta. Just tää mun viimeinen yritys, täytyy mennä hetkeksi. Tää viimeinen aika, mä käytän tätä viimeisen loppuaan hyödyksi. Mä ajattelin, että teette kaiken, kuka ei kato. Ees. Nyt ovi kiinni. No. Hämäkäkki hyökkää taas. Pakko ottaa. Mitä hemmettiä? Onko tää niin luck-based peli? Kohta yritän uudelleen. Kohta. Boom. Jipi, se on taas vaikeimmin. Mä lähetin kaverien viestiä, että haluaisiko se olla puhelussa. Koska muja aikaa mennään. Siinä, että ne animatronikit liikkuu. Muja aikaa mennään vittu eikä tässä hommassa. Mä oon käyttänyt noin paljon virtaa. Oh my god. Ei se hyökkä niin nopea. Hieno. Hyökkää, totta kai. Missä se on? Tuot. Jes, ovi kiinni. Kirjaamaan sähköä. Mitä se liikkuu nopea? Hei reistas. Onko lähtee liikkeen? On. Täytyy mennä kinemaan sähköä.
Vitsit, se on mun mahdollisuus kenellä sähköä. Kenellä vähäisää. No. Ei oo paljon aikaa. Vitsit. Nyt. Ovi kiinni, ovi kiinni, ovi kiinni. Oh jes, mulla on aikainen kenellä sähköä. Ainakin hetki. Visejämä. Oi vitsit. Yes! Oh my god! Oh my god! Kai se tallentaa? Kyllä se tallentaa, yeah! Let's go! Let's go! Se vaan taivi koijien käyttötauon. Tai koijien piti antaa ruokaa. Se tauko vaan. Oh my god. Noniin. Mä oon voittanut molemmat vaikeimmin ja ilman on helpotettu. Seuraa tuota videon. Mä haastan sut. Voittaa täitä. Ei muuta. Bye.